10, 5, 4, 3, 2, mene. 70, oikee täysmiinus, 40, oikee täysmiinus 10, oikee nopee, 100, vasen täysmiinus, 50, vasen täysmiinus ja vasen eri. 50, vasen täysmiinus 20, oikee täysmiinus jatkuu, oikee täysmiinus ja vasen täys 40, vasen eri 350, oikein nopee, eli tuolta suoraan päästä valtio, oikein nopee. Oho. Vasen nopee. Ja vasen nopee. 300. Ei ne kauaksi päässyt. Oikein nopee. Elikkä nopee. 100. Vasen eri. 60. Oikee täys. 120. Vasen täys miinus. 50. Vasen eri. 20. Vasen eri. Ja eri. 40. Oikee täys miinus yli. Ja vasen täys miinus. 70, oikee täys, 100, vasen eri ylös kirraa vähän, eli eri ylös kirraa vähän, 100, oikee täys miinus yli, 40, oikee eri kirraa, 40, vasen nopee, elikkä nopee. 500. Ja ota pois oikein eri. Eli tuolta niin kuin näet, niin oikein eri. Ja ota pois. Heip, jarrulle jo. 150. Vasen täys miinus. Eli vasen täys miinus. Ja vasen eri. 100. Yli ja vasen eri. 300. Ja suoraan päästä oikee eri. Tästä eri, tai siis tuosta noin. 150. Nyppy ja vasen eri. Eli nyppy ja vasen eri. 60. Oikee täys miinus jatkuu. Oikee eri. Ja vasen eri. 30. Eli vasen eri. Oikee eri ja yli. 10. Oikee eri. Eli eri tuosta noin. 60. Vasen eri pitkä. Pitkä siis. 20 oikee eri. 10 nyppy suoraa. 20 oikee eri pitkä. Ja vasen eri tosi pitkä. Eli vasen eri tosi pitkä. Täältä kääntyy vähän.
20 oikea eri ja oikea eri. Vasen täys. 60. Nyppy suoraan. Alas 250. Vasen eri. Eli tosta vasen eri. 150. Vasen täys miinus ja oikea eri. Ja tästä. 50. Vasen eri. 150. Vasen eri. Ja oikea täys miinus. Heti vasen hidas. 20. Tosta. Oikea eri. 20. Vasen täys miinus. 50. Vasen nopee. Eli tästä vasen nopee. 20. Oikea eri. Pyöreä pitkä. 20. Vasen eri. 10. Oikea eri pitkä. 20. Vasen täys miinus. 100. Vasen eri. 50. Vasen eri. 50. Oikea eri. 120. Vasen täys 20. Oikea eri. 100. Oikea täys 20. Vasen täys miinus. Ja vasen eri tosi pitkä. Ja vasen eri 10. Oikea täys miinus 20. Oikea eri 20. Oikea eri 20. Oikea täys miinus 10. Oikea eri ja vasen eri pyöreä heti. Eli vasen eri pyöreä. Ja heti oikein nopee. Eli vittu pyöreä. 200. Ja suoraan päästä vasen nopee. Eli vasen nopee. Ja oikea täys miinus. Jatkuu oikein nopee. Sori, tuli myöhään. 50. Vasen nopee. 20. Vasen nopee. Oikein nopee. Maali. Tää on varoituskolmet molemmin puolin. Joo.